Voisinko mä itselle kaataa kenties, jos mulla on vielä kirves? Ei oo. Oh, well damn. Tai ehkä. Mihin sinulla on kiire? Hop, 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 hop. Äijällä kiire johonkin. En tiiä. Onko sinulla sama idea? Ei oo. Mieti. Mä en oo ihan varma toimiiko tää. Mutta sehän voi vaan testat. Oo, se toimi! What the fuck? Damn! Siinä olisi kyllä nyt noita lehtiäkin, mutta eihän minä niitä. Se toimi, mutta... Okei. The fuck, mä en tätä ihan odottanut. Olipa siisti! Vau, mä luulin, että se menee tuhannen pirstaleiksi niin, että säpäleet lentää. Mutta ei näköjään. I'm a lumberjack. Linkki onkin semmonen lumperijaska. Lumperijaska se on. Tieten mä hommat. Pääsen ehkä vähän helpommin tänne lähemmäs. Olisahan tuossa varmaan stamina ehkä voinut riittää, että tuolta kiipeilee, mutta... Nää saattaa huomata ja... ei kun toisesta mennään sneakki. Nää saattaa huomata ja... Ampua minua pentelet. But little they know. Link was right behind the... Hei. Otapa nyt... Eiku... Älä spämmi, koeta muistaa millä tavalla nää otetaan. Nui! But little they know. Link was aiming at them. Oh, nice! Ei koskaan tajunnut mitte. Cool. Säkin on paikka. Vähän vielä. Ei, kun siinä oli noin korkea toi drop rate. Noin! Se lähti nyt tosi hengiltä. Come on! Eiköhän me mennä... No ei nyt tälle. Eikä kyllä lähelläkään. Otetaan tämä. Eiköhän me nyt te oteta näitä vastaan battleja ja näytetä niille... Kuka on todella synkäri? Ota! Mä tykkään joo! Hop! Noi. Get the gets! Tuo ei näytä hyvältä. muuta en voi ottaa. Sinä siellä! Hui! Get the stis! Ei se osasi arvata! Noi! Oliko se viimeinen? Yush! Oli viimeinen. Olipa hieno. Oma tekemä toi silta tuolla taustalla vielä. That was pretty good. Melkeinkö suunniteltu? Joo, siis suunniteltiin eilettä. Romutiini suunnitteli tämä päivällä. Oli semmonen kokous pidetti. Tä! Romutiini. You want me? Et tiedä. Heitä pois josta uusi drop. No. Mikä se oli? Throwing spear, a specialized spear weighted to exactly as a throwing weapon. It's perfectly balanced to be thrown further than your average spear, able to pierce targets from a great distance. Ooh, kuulostaa siistiltä. Sitten täällä on vielä nuolia muutama. Ah, Rötter. Kaikki nämä nuolet, mitä mä tänne suurin piirtein syliin. Se mitta. Niin paljon kaikkea. Ei kun... Tuo. Noin. Koska nämä en sinä possa ottaa... Otapa sen siitä. Noin. Ettei tuo nuoli mielellään pala. Vähän niinku tuokin. Come on. Noin. Apples, oi että meillä on iso kasa, kuulkaa nytte. Eiku roasted acorn. Joo. Meillä on iso kasa kuitenkin ruoka, että se ei siitä oo kiinni. Jos isompikin lakon, niin sitten saa ottaa lissa. Jos tuntuu, että ei jaksa, niin sitten ottaa lissa. Niin kauan tuntuu, että jaksaa. Näin meillä, miten teillä? Tässä jotain vielä on.
Melkein jäi 5 nuolta. Give the gets! Haa! Tuo onkin muuten vissi... Torches badly damage. Onko tässä muuta muuta? Ei. Mutta tuonkin vissi saa poltettua. Siellä on pakko olla jotakin. Mutta täällä ainakin on sieniä, jos ei muuta. Getting the... Shoruns! Joo. Oh, okei, okay, se otti äkäisesti. Pistä pois. Joo. Not the bees. Not the bees! Mm. No niin, sitähän minäkin. Not the bees. Not the bees. Perhana, huomannutkaan. Mä voin senkin kerätä. Sitten, ennen kuin tuota otetaan tuota mihiläispessä, mitä täällä on. Bomb arrow! Oh, cool! Panel of 5 bomb arrows, explosive powder packet into the tips of these arrows ignited on impact. Kapum! Umsakalaika, motherfucker. Voinko mä vaan kiivetä tuon hakkeen? Voin. Mm-hmm. Niin, kun näette. Oikein hyvä. Tein kanssa. Tai semmoseen tuksuolla keksin päällä ilmanen mainos. En tiedä, itse ainakin on tykännyt joskus nuorempana. Hyvin, hyvin nuorena. En tiedä, tykkäisinkö en. I mean, what the fuck? Jäikö mulla jotain? Ei kai, paitsi että tossa on jotain. Taas seuraava sienilajike. Tuntuu vaan niin kuin olisi jossakin muumilaakso tarinoissa, koska sienilajikkeita löytyy koko ajan lisää. Koska siinähän ne jotakin niitä tähdenmallisia sieniä keräsi ja sitten imppasi niitä. What the heck? Eiköhän tuon kaikki tiedä, että sanoo vaan muumit ja sienet. Aa, sä tarkoitat sitten. Just. Joo, just se. Hmm. Halo? Siellä on muuten jonkun mökki. Jonkun mökki höperä. Onko se sen vanha äijän mökki kenties? Haa, voi muuten itse asiassa ollakin. So many things! Get all the gets! Ja siellä on lisää tekemistä. Ai että on mukava! Niin paljon tekemistä, jos haluaa mennä tekemään. Fuck yeah! Joo, kyllä täällä jotain jo. Oo! Ja. Torch. No uusa me kyllä tarvittais, mutta voinko me kantaa? Ei voi. Tätä vaikka sieniä sitten tuosta. Hylian Shoruns. Vois kokkailla. Joo. Täällä on lisää omenoita. Onko nää omenoita? Eikö spicy pepper? Eläpä kiipiä. Kun vanha mies on pois kotua, niin linkki on pöydällä. Häh? The Old Man's Diary, okei. Okay. Read. On the desolate plateau, the only pleasure that brings me comfort is cooking. And today I outdid myself, mudded. Truly, I created a perfect dish, a perfect, a masterpiece, a part in your mouth. I call it spicy meat and seafood fry. This recipe, muuten kirjas. Oh, not only restores health, but it also keeps me warm even when traveling in the snowy mountains. Yeah. With this dish on my side, I no longer have need of that itchy warm doublet. Itchy warm doublet, yeah? I do not know how I allowed this to happen, but it seems I forgot to write down a very important recipe. That's it! Come with a new recipe. Olihan se pakko heittää. Hei! Nyt tuli hyvä teema. Se näkee, kun silmä kiiltää. Haha! Joo, mikähän idea sulla tuli? Hmm. Joo, kaikki aikana. I know it contained raw meat and spicy pepper, however. I simply cannot remember what else I used. My age is catching up to me. Please. Sadly, on this lonely plateau, I have only my own knowledge and memory to rely on. Still, if I did find someone who knew what the missing ingredient... I would happily reward them with my warm doublet. However, it seems unlikely that such a miraculous wish will ever be fulfilled. Okei. Okay. Elikkä, toisin sanoen...
Voidaan rikkoa purkkaa. What the... Spicy pepper. Jos me keksitään... Keksitään, että mikä se on se... yhdistelmä. Niin... Se antaisi meille jonkun lämpivän puvun, että me voitais mennä tonne lumiselle vuorelle. Ja sitten meidän ei ruokatarvikkeiden suhteen tarvitsis murehtia, että onko meillä nyt tarpeeksi, pysytäänkö me täällä lämpimään. Joo, joo. Saanko mä tämän? Kyllä mä sen saan, jumalka. Älä ole niin aggressiivinen mies. Mä mietin, että mitä mä tällä kertaa tiput. Sure. Ja kirves. Mulla oli jo yksi kirves, mutta niin se meni rikki jossain taistelussa. Seafood. Elikkä toisin sanoen mun pitäisi niinku onnistua jotenkin kalastamaankin. Olisikohan tuolla jotain? Joo joo. Torch is fucking badly damaged. Tää oiskohan täällä tyyli, jotta jos mä nämä vähän sen niinku... Tiiks nyt myös mä nämä ajattelin polttaa. What? Anything? Something? Kyllä siellä ei ottaa. Farmer's pitchfork. Collect hay efficiently. It's light enough to be used by anyone. The four prongs are very sharp. Se ei tajaa meillä mahtua tässä. Joo ei. Hei. Jos mä käydään nyt sulle juttelee. Niin sanoisikohan sä tähän jotain? Voisiko tässä tulla jopa joku semmonen side questin tapana? Ha ha! Well, mit. Oh, once it has over me again! What are you doing? What are you doing? I thought this tree here might make for some good firewood. However, getting a tree to fall exactly where you want is quite an art. No niinhän se on tuota. Ommaka mikä hommat ois. The trick is to turn your hips so that they face where you want the tree to land. Joo, kyllä. Hips don't lie. Tätäkin. It's all in the wrist. Niin sekään nyt ei tähän toiminut. Anywho. So, I see you found my axe. Why not help me out and give it a few swings? I'm working up quite a sweat here, but these bones could use a break. Okay. Voihan minä senkin tehdä. Näinpä, odotapa. Puuhakkuisen. Nimmes. Tehkää tilaa. Oliko hyvä? Joo. Aggregate. Mutta siis... Mä voin tätä... Pitääkö mun ruveta ottaa kantaa sulle sinne? Oisit voinut toisesta päästä ottaa kiinni, niin olis paljon helpompi. Hyvääni, Agnes. Et mä liiku yksin paljon mitenkään. Joo. Mä veikkaan, että se oli vaan... Semmonen NS-tutoriali. Sille, että jos sä haluat... Justiinsa tuon rotkon ylitä päästä. Hei, näin pääset rotkon ylitse, kun etsit sopivan puun. Etsit niin hyvää puuta. No niin hyvä, mutta se on. Moi! What is it? What are you doing? By the fire a bit. Okei. Okay. Estäpä alas. Niin. Olisitko sä antaa mulle ehkä jotain infoa kokkaamiseen, jos sä nyt istut ensin alas? No niin, ehkä nyt. Things as dreadful as a roaring fire! What are you doing? This body of mine isn't what it used to be. Recovering from a bout of hard work takes a while. If you're hungry, I have an empty pot. You can use it to cook yourself a meal. I cooked something. Got any tips? Got any tips, mate? Simply open your inventory, grab hold of your ingredients and toss them in. And also break the fourth wall like that. A dish that increases your stamina. No? Haha. Indeed.
Olisiko muuta? I cooked something. Let's take a look what you've cooked up there, shall we? Not bad. You're pretty good. Certainly not good, but not bad either, yeah? In case you were wondering, I know you were poking around in my diary. Yawning, Olin. That said, if you do end up figuring out how to create that dish I wrote about, my warm doublet is all yours. Yeah. Raw meteor after a try hunting in the Forest of Spirits, find in the northern part of Plateau. Okay. Puntti hommia. Vähäksi aikaa niinku toi... Shoranien mehtästäminen näköjään nyt pysähty. Koska hunttihommia. Onhan täällä paljon kaikkia mahdollista muutakin oikeesti. Täällä oli näitä... Acorn. Köön. Näitä. Mutta siis joo. North. Ei kun kartta oli edelleen täällä. Forest of Spirits, joo. Eli jostakin tuolta niinku mahdollisesti käydään jotain metsästämässä. Okei. Mennäpä sinne kohta, mutta ensin me voitais hippailla. Muista, että tuolla on sneakki. Hippailla näitten kimppuja ja kahtua, mitä täällä ois. Sitten Reni Kutkets. Kyllä siellä ei ottaa voi olla. Muutama omena, jos ei muuta. Vai muutaman omenan tähden. Oi, yksi vähemmän. Tiedätkö sä, missä mä oon? Oh, tiedät tai et. I so got you, mate. I so got you! Hieno finisseri. Jep. Mitä? Not the bees! Olisinko mä voinut... Oh, damn, mä oisin voinut niin tehdä viittaukseen MGS3. Voi pahuus, kun ei käynyt koskaan mielessä. Tää ois ottanut nää kiikarina mukaan sitten laskenut ja... Mutta no jaa, suttuukohan nää muuta, jos mä teen näin. I think they are angry at me! Äläkä! Tää on tulta! Tulta! Nyt! Molotov! Nyt molotov! Mistä se tuli? Ota! Ota! Ota nyt sitä tulta siihen kepakkoon, Linkki! Gosh darn it! Juhuu! Ampiset tiesi koko ajan, missä mä oon. Hampari, pampari, mele pois! No jaa. It's all fine, good and dandy. Kidikits! Ihan huviksen, kuinka paljon meillä oikeesti nyt näitä on? 20 valamista omppupumppu. Herraje! Niillähän me voidaan spämmiä hettiä vaikka kuinka paljon. Ihan jees tässä aluksi. Voisin väittää. Onko tossakin? Joo. Kning the gets. Tää on vissiin... Tämä on se... Joo, okei, kyllähän me tuokin teet. Koska... Honey... We've got to have... Honey! Mitä? Ei ollutkaan money. Joo. Tämmönen on aidattu hyvin pieni palanen. Onko tämä nyt taas niitä suspicious places? Ei välttämättä. Elikkä, mikähän on helpoin nopein reitti sinne. Fast traveli olisi tietysti joo, mutta näh. I don't want to. Not yet.
Koska siellähän se meinas, että voisi olla jotain. Pääsisikään tästä sprintille hypyyn? Tää kokeilla. Ei! Pahuus pääs. Päivä käynti. On, mitä? Uusi tai henkivakuutus? Hong! What mate? Hei! Tämähän me ollaan tutkittu. Joo. Ja tää oli just tämä. Voinko me... Eikö meillä ole täynnä? Joo, meillä on täynnä. Okei. Okay. Jos se olisi voinut ottaa, niin olisi tietysti vielä ottanut vaikka yhden asian, mutta no. How about ne? Oh, mitä? Hetkinen! Sinä oot muuten tutun näköinen. Onko se se hupakkolepakko? Mikä se on nimeltä? Keys! Joo, näitä justi. A wing of a keys! Covered in very short, sharp fur, it's not much use by itself, but you can mix it with critters to make something useful. Siinä on muuten niin Resident Evil 2-mainen silmä kuin olla ja voi. Resident Evil 2. Tai Keys Eyeball. I don't know. Liss! More of them! No! Ota ne ovenet. Ota omen. Ota sieltä linkin kuule omen. Pah. Olkoot yksin. Hei. What is this now? Hyrule Herbenderb. Vaikka. Healthy herb grows unfundamentally in the plains of Hyrule. Cook it before eating to increase the number of hearts it restores. Cool beans. Halo? Oh! Lollo arme. Come on, millollo. Lollo-armeija, goddammit! Come on, Link! You got this! Take this! Oh, molemmat. Brutaalia. How could you, Link? Nukku! They were unarmed! Koska minä halusin niiden gets. Mitä? Oh, hello! Tuli kuolleena nyt sitten kummittelen. Poco Bat! Okei. Okay. Joku uudemmanlaatuinen. Isompi ainakin. Eikö ei se mulla mahu tasku? Aivan järkyttävän kokoinen leka. En mä tiedä, alokot siinä. Nousi kuolleista tuli kostama. Or something. Ah, siellä on nyt se mehtä, eikö se ookki? Ja nyt oikea nappi. Joo, Forest of Spirit. The Spirits of Forest. Things. Ehkä täällä niinku metsästä. Pitää varmaan mennä suht hittaasti ja rauhallisesti ja kuunnella ja kahtuu. Koska metsästäminen. Sielläkin on jotain, mikä kimaltaa mielenkiintoisesti. Mitä nämä? Onko nämä nyt niitä mukaan spirits? Oh, wait! Wait for me, spirit! Sunset Firefly. Gently in the dark, cooked with monster parts, a compound that causes it to glow results in an elixir that will allow you to move more quietly. Quiet! Joo, okei. Okay. Että quiet. Joo. Come on, Link! You got this. Siinä on kyllä sen näköinen paikka taas, että sillä on ollut mitään. Oh! Olisin pysäyttänyt! Siinähän meni herran aika iltapala ohi. Petäyskunnan love. Äijä huomannut yhtään, siinä meni iltapala ohi. Siellä.
Come on. Whoop. Koskaan tiennytkään, että minä olen täällä. Tuppa kyykystä pois oikealla napilla. Korkean polveeseen tuon niinku opetettu linkki. Goddammit, se meni huti. Did you know? Mä toivon, että ne ei kuitenkaan despawna tuosta noin vaan. Come on. Miten se vanha ajan täällä ennen minua? Siellä sä oot. Iltapala. Nanna. Noin. Oh, yes. Se ei riittänyt. Okei. Väsyttämistä ja hitaasti mehtästämistä. Menkääpä tekin jahtaa sitä. God damn you guys. Nyt minä en kyllä näe yhtään mitään. Linkki, please. Anna pois! Come on! Perselle! Noin. Kaveri on nukahti. Sitä ei kiinnostanut. Yhtään mitenkään. Kaveri vaan kuorsas! Lähti johonkin. Took an arrow in the knee, motherfucker! Okei. Mutta nyt pitää ehtiä taas se possu, että mihin se meni. Villisika, hog ride. Uhu! Sie. Sainko? Vieläkin kestät. Vieläkin kestä. Joo. Give it up! Give it up, you scum! I need to get you! Oh! Perhän. Keys! Kaikki tulee nyt härnää sitten sopivasti. Mä koitan tällä rauhassa mehtästä. Who's something who? Otapa se... Esheruumi. Mihinkähän sä menit? Hello? Siellä on jonkinnäköinen paikka taas. Oh my god. Niin paljon kaikkea. Kato, kun kaikkea pitää olla. Vähän tuntuu, että jää jutut kesken, koska keskittyy. Mutta onneksi se ei ole justiis. Is this place? Tämä on... Flint. Generate spark. Portable fire starter breaks after one use. No, on kyllä heikkuuta, kun... long lasting flame if you use it near firewood. Okei. Okay. Just, just. No enpä mä nyt kyllä tuohon pidä käyttämään kuitenkaan. Ihan muutakin tekemistä mihin keskittyy. Gosh darn it, mihin se meni? Tätä nyt vaikka sitten sieni. Me oltais kyllä suht... Äläpä kiipeen. Suht lähellä seuraavaa paikkaa itse asiassa, mihin pitäisi mennä. Tai mä tiedän lähellä tai lähellä, mutta... semi lähellä. Tai ei vielä. Oh, hello! Äläpä! Kierretään sitä kehää. Olisiko sä tiputtanut vaikka nuoliakin? Tää. Voi perhana, mihin se villisika nyt oikeesti meni? Aa, siellä on muuten Bumble Wall. En tiedä, se kerkesi nyt vissiin karata. God damn it! Justi riitti. Miten niin justi riitti? Siis, että päästiin karkuun. Finja!